Digitaalisessa markkinoinnissa on paljon mahdollisuuksia. Jos teet kauppaa verkossa, voit tehdä kauppaa ympäri vuorokauden ja ympäri viikon, joka päivä. Jos ajattelet, miten paljon enemmän ihmisiä voit verkossa tavoittaa kuin kivijalka myymälässä, ja miten vapaasti voit paikasta riippumatta toimia, on verkko ylivoimainen. Voit laajentaa myyntiäsi ei vaan koko Suomeen, vaan koko Eurooppaan, tai miksei koko maailmaan. Verkossa voit tutustua asiakkaisiisi keskustelemalla ja tekemällä kyselyitä. Saat heti palautetta asiakkailtasi ja pystyt kehittämään toimintaasi. Analytiikka tarjoaa sinulle mahdollisuuden optimoida markkinointiasi entistä kiinnostavammaksi. Verkossa yrityksesi koolla ei ole väliä. Jokaisella on mahdollisuus saada äänensä kuuluviin. Kun rakennat vahvan perustan verkkomarkkinoinnille, päihität kilpailijasi mennen tullen. Suuretkin, jos sisältösi on kiinnostavampaa.